No päiviä, herra Lyhti. Mites menee, vieläkö sun asekäsi vakaa? Nyman, eipä se ollakaan vähän aikaa nähty. Jokos pomorooli painaa päälle, kun mahaakin on näyttänyt kertyvä. Paskat, liikaa ilmaista viinaa ja liian vähän naisia. Oletko tullut tarjoamaan vanhoja aikoja muistelupippaloita vai? No itse asiassa kyllä en. No miksi? Miksi mitä? Miksi minä tulisin uudestaan sinun hommiisi? Raakas hommahan tämä on. Kuule Nyman, minä olen nykyään vitun sikarikas ja kerrankin turvassa. Eli siis miksi? Ja uusi keikka aika vänkä ja perkeleen kinkkinen. Entäs sitten? Mennään kahville. Mä tarjoan. All right. Mennäänkö mun autolla? Ei tarvi, mulla on kuski mukaan. Joo. Feature present.